Mitä nää on? Sampo vaan lentää tän. Mä vaan linkoudun seinään. Kuula ei halunnut. No toi kuula. Tää Prisona Peldersin tää viimeinen bossi. Niin... Mulla kävi äsken ihan mä menin... Tota, meinas ihan tässä niinku polvesta, mut niinku se antoikin jostain takas. Lensin vaan sitten vastakkaiseen seinään, silleen wup! Niinku... Tuo on niin identtinen tilanne. Niin. Mikähän siinä on? Voin niin eläköity roolis. Eläköity. Okei. Komento takaisin. Eläköityä. That's a word.